No niin, se ehkä vetelee syksyn viimeisiä tässä vaiheessa kommeita ilmoja. Se on luvannut vähän niinku myrskykelejä ja satteita tänne, niin tämä minun maalaamo on pikkusen herkkä semmoiselle syysmyrskylle, niin täytyy ehkä nyt ruveta hiomaan nuo Valtran pellit ja varmastikin maalaan ne nyt sitten ainakin sen varsinaisen pintaväri. Sitä lakkaustahan nyt ei tänään voi, että se jää tuonne sitten puolentoista viikon päähän varmasti se homma. Antaa kuivua huolella sen pinnan. Ja otan nyt rupeaa ottamaan tuosta maalaamon uunista ne pellit tuolta pois ja teen hiomispaikan tähän ja semmoset jutut ja vesi hionta niille pelleille sitten seuraavana. Komia on ja lämmin ilma, että eikä nyt näitä ötökköjäkään lentelevää, että voisi varmaan se maalaus onnistua sitten. Katsotaan missä päin ja mihin asti minä joudun viemään ne pellit, kun sitä maalisumua tulee ja se kuitenkin monen metrin päähän se tarttuu kiinni taloseihin, niin että tässä ei varmasti voi maalata, mutta niin tuonne johonkin muualle ne pellit sitten. Siinä on valmistelu-hommat taas tehtynä ja otetaan maalaamon uunista peltiä. Mulla on nyt 240 hiomapaperi siinä, 240 karkeus ja jap. Ruvetaan sillä japeltaa ensin tätä ja puhasta vettä ja paperia sitten, että puhisetaan välillä. Ei muuta kuin runsaalla veellä näitä hiomaa ja kasvaa. Ja yritän välttää sitä, että en hios pahasti puhki. Sille ei voi mitään sitten, jos menee puhki jostain nurkasta, mutta yritän vähän välttää, että jätän vaijaaksi noita niinku reunoja aina. Aika hyvin lähtee. Hyvin toimii näköjään. Alpidimaali on kuivannut nytteen pitkään aikaa tässä ja yli viikon vissiin, vai viikon verran. Toimii hyvin tässä hioma värinä, niin peittää noita isompia naarmuja, mitä on siinä alussa tullut ja sitten peittää myöskin näitä naarmuja muuten, mitä tässä on. Ja suoraan on, ei ole tässäkään mitään. Näin. Ja sitten tehdään taas se sama nämä kulmat nyt täällä, niin nämä pitää käydä kanssa, että tarttuu sitten uusi maalauskerros, ettei tuu sitä nyt sitten, että se maali irtuaa näistä kulmista, mistä ei ole kiiltua irrotettu, niin täytyy käydä joka paikka läpi vielä tällain käsin kevyesti, että ei hiota myöskään puhki tässä sitä maalipintaa, niin ei tarvitse pohja maalia sitten maalata siihen ennen. No niin, nyt se on hivottu sinne, monta minuuttia mennyt, niin sitten voi puuhella sen pelliin. Ei kannata millään auton vahasamppua pesusienellä mennä huuhtelemaan sitä, että ihan vaan veellä, lämpimällä veellä tai sillä käilämpisellä veellä esimerkiksi. Huuhtelut sille ja enimmät veet pois ja sitten kuivataan paperilla ja se on valmis maalaamoon. Ei mennyt puhki mistä että näkyisi peltiä. Niin. No tuossa ihan pikkuset, siihen pitää supasta vähän se pohjamaalia vielä, ruostopohjamaalia, että kestää sitten. Nämä pintavärithän ei taho kestää sitä pelkästään sitä, niissä ei ole sitä ruostesuojausta. Elikäs tuommoiselta se nyt sitten näyttää ennen pintamaalausta. No niin, minä löysin tästä ihan läheltä
uuden maalaamo uunin, niin se on ihan tässä lähellä, niin voittaa olla kanavalla sen aikaa, ei kannata vaihtaa kanavaa nyt sitten tämän takia, että ei ole pitkä matka siihen nyt siihen uudelle maalaamolle. Montakin hyvää syytä, minkä takia nyt sitten otan tämän maalaamon käyttöön. Eli tässä halakopinua vasten. Ja juttu on nyt sillä lailla, että mulla pitää säättää tätä kameraa ensin vähän sen tässä. Vaikka nuu. Onko se siinä? Juttu on nyt sillä lailla, että saattaa kohina ottaa tuohon mikkiin, mutta tähän halakopinnoon nyt pistetään suojapaperit sitten. Tällainen höpö-höpö-lehti. Höpö-höpö-lehti, niin tämä on hyvä laittaa. Suojataan nyt sitten tämä halakopino. Sitten tässä on myös tärkeää se, että tässä on niin kuin noita polttaraisia olisi niin kuin mahdollisimman paljon tässä lähiympäristössä, jotta se pitää niin kuin tuon maalarin liikkeet sen verran rivakkana sitten, ettei sotkeudu niihin polttaraisiin ihan valla. Se on hirveän tärkeää kanssa. Minäpä jatkaa suojaamista ja pari polttaraista on jo pistänyt jalakkaan, niin ei onnistu. Joo, eli tuossa suojauksessa on joku pari, halakopinon suojauksessa pari tärkeää vaihetta huomioon otettava asia. Se niin kuin pitäisi olla sen aamun lehti, milloin tekee niitä hommia, mutta tää nyt on päivän vanha. Mutta sitten se, jos ne niin kuin päivän vanhat jutut, jos ne on ollut niin tosi huonoja juttuja, niin se kuitenkin korvaa sitten sen että se on ihan tuore lehti. Sitten on tärkeää, että halakopino on suojattu pelleillä myöskin vesisaitta varten. Jos tulee sai, niin ei kastu ne halot siinä sitten. Ne pitää ottaa huomioon tässä pelteen maalauksessa. Nyt sitten haen kiinnitysvälineet, millä saadaan kiinni ne pellit tuohon. No joo. Sitten erittäin oleellinen asia, että ei ole niin sanotusti tyhjä arpa, ettei tulisi. Niin pitää koittaa, että täällä on puuta vastassa, niin aikoo lyödä tuon pellin kiilin naula lyö. Näin. Ripusellaan peltiä ja sitten suojataan vähän lisää. No niin, nyt siinä on suojattu pellit ja peltien ympärys suojattu, ettei ihan niin keltaiseksi menisi tuo halakopino. Jonkun verran varmaan tupsahtaa. Tässä ainoa huono on nyt se, että tässä ei pääse maalia hirveänä tänne takapuolelle, mutta mä en ole täältä hionutkaan, että se on siellä entisessä maalissa. Se rajautuu tuohon sitten. Nyt lähdetään sekoittamaan sitten ja maaleja laittaa ja mennäänpäs kahtoon niin. No niin, mulla on tässä nyt maaliruusku, mitä en ole käyttänyt 10 vuoteen. Niin sitten mulla on toinen tämmönen pikkunen ruusku, se on 0,8 suutin. Voi olla, että mä sen lakkauksen teen tällä. Ehkä nippanappa riittää yhteen pelttiin lakka ja sitten toiseen. En tiedä, pitäisikö maalata kuitenkin tällä tuo, kun se maalaus ei ole nyt niin vakava, vaikka siihen lentäisi
mehto tuolta siihen pelttiin. Sehän olisi jopa oikeastaan niin kuin mahtavaa, jos saisi jonkun 5 kilon meto. Se läsähtäisi tuohon pelttiin kiinni. Se pystyy hiomaan kuitenkin vielä tuolla noin näppärästi vesihiomalla ja maallaan vaikka uudestaan tai sitten niin kuin hiomaan ne roskat pois siitä ja sitten lakkaamaan. Niin tarkoitus olisi tietenkin nyt saada mahdollisimman paksusti sitä maalia tuohon, mutta ei yhdellä kerralla, että 2 tai 3 kertaa. Mun pitää nyt ruveta testaamaan tätä vanhaa ruiskua. Tää on ihan tuommoinen halapa ruisku, varmasti alle 100 ruisku. Niin, että miten tämä, niin kuin, minkälainen viuhka tästä lähtee, saako tästä tulemaan sillä sitä maalia hyvästi. Joo, eli heti eka vika, tämä puhaltaa läpi tällä hetkellä, mutta tässä on ihan hyvä viuhka. Mulla on nyt ohennetta tässä, niin tästä näkee, että se viuhka on kyllä ihan hyvä. Että jos on puhistettua tuon neulan, niin tästä tulisi aika hyvän saisi kyllä tällä. Neulan putsaamissa. No niin, nyt se ei vuoda. Ja tässä maaliruskussa nyt on erittäin tärkeää, että siinä on tämmöinen pieni maaliike, millä otetaan ilmaa. Ja sitten painetaan pohjalla, niin tulee tavaraa. Maaliruskussa säädetään sitä ilmaa ja maalimäärää niin tällä ruuilla. Mitä kauemmas sitä vetää sitä neulaa, sitä enempi sieltä tulee maalia. Ja sitä vähempi ilmaa. Ja sitten sen takia niin monesti tulee sitä appelsiinipintaa, jos ne on niin kuin väärässä suhteessa. Eli tulee ilmaa liikaa ja maalia liian vähän ja maali on liian paksua. Niin silloin tulee appelsiinipintaa. Siihen vaikuttaa myös niin kuin tosissaankin lämpötila, että mihin lämpötilaan se koko maali on tarkoitettu. Ja onko siinä, jos siinä on kovete ja ohene, niin onko ne 18 asteen kovettimia ja ohentimia, ja jos sä veät 24 asteessa ja päinvastoin. Eli kaikki pitäisi olla niin kuin oikein, mutta tämä on se, oikeastaan se suuri syy, että väärä maalin ja ilman suhe on siinä ruiskussa. Sitten yksi tosi paha virhe on, että tämä maaliviuhka on monesti, se säädetään tällä ylimmällä ruuvilla, mitä pienemmälle sitä laitetaan, niin sen terävempi viuhka tulee siitä semmoinen ohut. Mutta kun tämä pannaan aivan auki tämmöisissä ylimaalauksissa, niin se viuhka nousee tästä niin kuin tämän muotoisesti, niin kuin perhose siipi. Niin silloin se maali myös pisaroituu paremmin. Että jos tämä pannaan pienelle ja tulee semmoinen terävä viuhka, niin tulee ohut terävä ja taas semmoista röpelypintaa. Ja nämä olisi niin kuin aika tärkeitä asioita tuollaisessa ylimaalauksessa, että jos tämä tavarasyöttö olisi oikeasti kunnolla auki ja ilmasyöttö, nämä niin kuin sen kuulee äänestä, kun se ruisku oikein niin kuin struut, panee semmoinen ääni, semmoinen terävä ääni, sitä on vaikea oikeastaan niin kuin, vaikea saada mitenkään selvitettyä muuta kuin, että joku seisoisi tässä vieressä ja sitten näyttäisi sitä, että mitä se oikeasti niin kuin näyttää, kun sitä maalia tulee kunnolla. Ehkä se jotenkin tuossa nyt näkyy sitten. Tämmöisiä pikkujuttuja. Ja tämmöisessä yläsäiliön ruiskussa niin se maalauspaine ehkä veän. Mun pitää ehkä laittaa tuo mittari 2,5, kun tuo mun maalaamo on nyt tuolla 25 metrin päässä, että joutuu näitä letkuja vetämään, niin varmasti 2,5 laitaa. Että se semmoinen pari kiloa olisi niin kuin ok tämmöisessä yläsäiliön ruiskussa se paine. Mutta tärkeää, että jos on näillä säädetään tällä maalimäärä ruuilla ja ilma ja sillä viuhkaruuilla, oikeeksi se ja sitä kannattaa testata vaikka johonkin paperiin tai sivuun sitä ensin ennen kuin vetää auton peltiin kuivan pläjäyksen ja tosi isoa pisaraa sitten. Sitten metallimaalauksessa, yksi tämähän ei ole nyt metallimaalia, mutta niin kuin siinähän ruiskutetaan se metalli basicin väri ensin ja sitten lakataan se heti päälle, niin se on niin sanottu 2-kerrosväri. Ja sen takia niin pelkissä spraypulloissa, paukkupulloissa, niin maalit ei kestä, kun niissä ei ole sitä lakkaa siellä mukana siinä metallivärissä. Se pitäisi lakata aina, kun metallia ruiskuttaa. Mutta eihän tietysti paukkupulloja voi verrata tämmöiseen nytteen. Eli siellä monesti tulee sitten semmoista piliveilyä, esimerkiksi just konepellissä ja joka paikassa näkee, niin kuin, sanotaan piliveilyksi, kun semmoisia tummempia raitoja. Niin se tummempi raita otetaan sillä lailla pois, että pannaan tuo maaliruisku alle, tai ilman paine alle 1 kiloon. Ja sitten maalausetäisyys, kun se on normaalisti tuommoinen 25-30 senttiä ehkä maksimissaan, niin se tuplataan se etäys siitä ja aletaan sitten sillä pienellä paineella tehdään semmoista hyvin
untuvaa höyhen pintaa, tällä sumutetaan sitä metallia, se metalli nousee pintaan ja se metallihohto väri tulee pintaan siinä sillä systeemillä, ne metallihiukkaset, niin sillä saa sen pilveilyn poistumassa metallivärissä. Sitä ei voi vain maalata siihen normaalisti, se vetää aina joka ruutalla semmoisen niin sanotun pilveilyn tummempia kohtia, mutta se poistetaan sillä, että maalaus ilmanpainetta alle kiloon ja maalausetäisyys pitennetään, jolloin semmoista niin kuin pisarrukseksi sanotaan sitä. Ja sille nousee metallisirut pintaan. Ja tämä on nyt toistettu kahteen kertaan sitten, että ymmärrätte. Mutta nyt sain tämän ruiskun puhistettua, tämän ruiskun neulan. Sehän on täällä niin kuin tämä tärkein osa tässä vekouttimessa, niin on täällä on tämä neula. Niin tämä pitää olla aivan justiinsa puhas, että siellä oli ihan pikkusen paskaa, niin ilma meni läpi. Ja semmoinen pikkuvirhe varmaan suurimmalla osalla maalareita tulee kans, sitä tohisee ruisku niin sanotusti läpi ilmaa koko ajan. Ja sitten myös tässä maaliruiskussa pitää olla tää tosiaan tää vapaa liike, että se tulee ilmaa, mutta ei tule maalia. Sitten kun se painetaan pohjaan, niin tulee maalia, tuo ääni muuttuu. Eli kun maalataan, niin maalataan näin. Maalaus, päästetään ilmaa, maalaus, päästetään ilmaa toisessa päässä. Maalaus, elikkä se täytyy koko ajan tulla sitä ilmaa siitä ruiskusta. Sä et voi lähteä niinku maalaan nuin, että käsi liikkuu ja painat pohjaan. Silloin tulee valumakohta siihen. Vaan se maalaus aloitetaan aina sen, vaikka tässä tapauksessa on pellin, niinku 5 senttiä ennen kuin peltiin osutaan. Niin maaliaalto tulee siitä ruiskusta. Eikä vasta sitten siinä pellin kohdalla ja tulee varmaan valuma siihen. Varsinkin pystypeltiin. Ja nythän tuo heti valumiskertoimet 10 tuolla verrattuna, jos olisi vaakassa tuolla, nyt kun panin pystöön sen ja edellisestä kunnon maalauksesta oli 10 vuotta aikaa, että jonkun pikkusen lokasuojan maalannut vaan tässä muutama vuosi sitten. Minä rupean sekoittelemaan maaleja, sitten on tuo peltein puhistus vielä ja siitä se jatkuu.